Tervetuloa! Tässä koulutusvideossa tutustumme Evolaan Viscopaste, Ictopaste ja Zipsoc-tuotteisiin. Tuotteillamme on pitkä historia laskimoperäisten säärihaavojen hoidossa sekä eksema- ja dermatiitin hoidossa. Kaikissa tuotteissa on sinkkiä, jota on käytetty ihovaivoihin ja haavahoitoon jo pitkään. Tällä koulutusvideolla keskustelemme tuotteista, niiden keskeisistä eroista ja kunkin tuotteen käyttötavasta. Evolaanilla on 3 tuotetta, joissa on sinkkioksidia: Viscopaste, Ictopaste ja Zipsoc. Yksi suurimmista eroista tuotteiden välillä on niiden sisältämän sinkin määrä. Viscopaste on puuvillaharsoside, joka on kyllästetty 10% sinkkioksidia sisältävällä voiteella. Ictopaste on puuvillaharsoside, joka sisältää 6,32% sinkkioksidia sekä 2% iktamolia. Iktamoli on öljypohjainen ainesosa, jota on käytetty jo vuosia ihovaivojen hoitoon, erityisesti ihotautiklinikoilla. Zipsoc on puuvillainen voidesukka, joka sisältää tuotteista eniten sinkkioksidia 20%. Se sisältää myös valkoista pehmeää parafiinia. Tuote ei sisällä mitään säilöntäaineita, joten se saattaa vähentää allergioiden mahdollisuutta. Zipsocin sisältämä korkean sinkkioksidimäärän vuoksi se on luokiteltu lääkevalmisteeksi ja on reseptitön lääkeaine. Kaikkia 3 tuotetta käytetään vain ihon paikalliseen hoitoon. Ne on tarkoitettu säärihaavojen ja niihin liittyvien ihooireiden hoitoon. Viscopaste ja Ictopaste on tarkoitettu myös kroonisen ekseman ja ihoärsytyksen hoitoon. Tuotteitamme ei ole tarkoitettu diabeettisten jalkahaavojen hoitoon, ja tuotteita pitäisi välttää, jos henkilöllä on herkkyys sinkille tai jollekin muulle tuotteen aineosalle. Kaikkia 3 tuotetta voidaan käyttää kompressiohoidon alla tai vaihtoehtoisesti sideharson tai vastaavan sidoksen kanssa. Jos kompressiohoitoa käytetään laskimoperäisen alaraajahaavan hoidossa, on ennen hoidon aloitusta tärkeää arvioida, onko jalkojen verenkierto riittävä hoidolle. Viscopaste ja Ictopaste on tarkoitettu herkän ihon märkiville ja kuiville haavautumille, lievittämään ärsytystä ja rauhoittamaan ihoa. Zipsoc voidesukasta on apua myös säärihaavojen ja joskus muiden ihooireiden hoitoon. Ennen varsinaista käyttöä suosittelemme, että tuotetta testataan mahdollisten haittavaikutusten havaitsemiseksi. Testi voidaan tehdä leikkaamalla siteestä tai sukasta pala, joka asetetaan henkilön selkään peitettynä 2 päiväksi. Jos iho näyttää hyvältä 2 päivän jälkeen, tuote voidaan ottaa käyttöön. Nyt näytämme, miten tuotteita käytetään. Jos sinkkioksidituotetta käytetään alaraajan haavautuman tai ihooireiden hoitoon, tuotetta tulee käyttää varpaiden tyvestä polviin asti. Ensin Zipsoc. Leikkaa sukka oikean kokoiseksi potilaan pituuden ja koon mukaisesti. Muista, että Zipsoc on elastinen sukka ja lyhenee, jos sitä venyttää vaakasuoraan. Älä siis katkaise sukan pituutta liian lyhyeksi. Vaihtoehtoisesti voit vain vetää sukan jalkaan ja kääriä ylimääräisen osan sukan päälle. Muista suoristaa sukan rypyt ennen kompressiohoitoja tai muun sidoksen kanssa. Zipsoc voidesukka on helppokäyttöinen, joten potilaat voivat käyttää sitä myös itse. Viscopasten ja Ictopasten käyttö on samanlaista. Siteitä voidaan käyttää 2 tavalla. Siteestä voi leikata suikaleita ja käyttää ongelma-alueella. Vaihtoehtoisesti sidettä voidaan käyttää laskostamalla, kuten tässä näytetään. Side ei sisällä elastisia kuituja, joten se ei veny. Jos raaja turpoaa siteen alla, sidettä kannattaa asettaa paikoille niin, että turvotukselle on tilaa. Varmista, että potilaasi on mukavassa asennossa, jossa jalkaterä on noin 90 asteen kulmassa. Aloita varpaiden tyvestä ja sido sitten ensimmäinen kierros jalan ympärille ja laskosta side jalan päälle ja jatka vastasuuntaan. Jatka samalla tavalla jalan ympäri ja käytä lisää taitoksia nilkan ja kantapään ympärille siten, että side peittää alueen kunnolla. Jatka sitten laskustamalla sidettä polvitaipeeseen saakka.
Kun side kääritään laskostamalla, side ei kiristy, jos raaja turpoaa. Leikkaa pois ylimääräinen side. Oio laskokset huolellisesti ennen kuin peität siteen esimerkiksi kompressiohoidolla tai sideharsolla. Kaikkia 3 tuotetta, viskopaste, iktopaste ja sipsokkia, voidaan pitää yhtämittaisesti paikallaan 7 päivän ajan, mutta ne voidaan vaihtaa myös useammin hoitosuunnitelmasta riippuen. Kun poistat voidesiteen, ota se mieluummin pois käärimällä kuin leikkaamalla. Poista sipsok-voidesukka varovasti käärimällä. Yksi siteiden tehtävistä on lisätä imeytymistä. Jos siteen alla päätetään käyttää paikallisesti käytettäviä steroideja, anestesia-, antibiootti- tai retinolivalmisteita, niiden imeytyminen voi lisääntyä huomattavasti, jolloin valmisteiden vaikutus voi olla lyhytaikaisempaa. Tähän päättyy viskopaste, iktopaste ja sipsok-tuotteiden koulutus. Kiitos kun kuuntelit!